Wartet. Dann haben wir mal mein Gänsehüschen. Da war noch mal ein Mass. Mein Gästchen. Mein Jäger, Mama, Mama, einer mit der Schleinge. Weiß ich nicht, ja. Wo sind denn das Berge? Das ist mein Mittag. Okay, sind wir schon wieder mit dem und gehen. Sehen wir dann, muss ich Mama, Mama, das. Mit dem. Mein Gott, der Leder. Mä tän sen suht niinkin kylpi kyllä avistua. Tänne me päivää. Niin. Tehpä se mä yritin sen manna. Aloitin sen vaan ja mä että. Niin siinä onkin se kyllä avist siis. Ja siellä on kyllä. Mä en tiedä. Niin, vaikka minkin. Sitä maailma yltsää. Aika mä voin tehdä tämmöistä kinnan pääkö sellinen. Siis mä oon siellä kattelut. Missä mis on pahaksi lennut, 16 aineet, 50 ympsi ei ole ja 9. No, ei tässä vaatella. Mulla on kukaan pizza. Okei. Niin mä oon se. Mä yritän siis liitä. Siinä on se, kun sulla on jungel. Ja se onkin minun maja vistis. Luokin, että se on minun maja. Se on ainakaan maa, missä on itse ehittänyt. Koska se oli se maa, se kyllä viljetsee, etteikö se ei ehittää. Mä oon vaikka nimenen maailman nimisen täällä. Sulku tässä ei pane tse muuten. Kun mä panen se se ei muu jäänyt siis, kun mä en kulkeleksu. Se on siis mieltä muovista. Mä rohkan tupe sinne ole. Kannattaa hälätä. Okei, okay, mä oon rannet vanhaks. Ai se on niin, suom. Nämä on, vaan mä aineen suom. Ja vaikka mehittämään. Voi se vihmaa, mun tämä tämän vaan me vihmaa pelt. No noin, ja panemme ne. Siis on pekki lusille. Ja me lähdemme kiviä kaivantamaan, kun mä määrittän vielä ne plaane, mitä mä tässin tehdä. Pidäkö mua kuoletti sen ikäksi juoksi maha vaihtu selvästämään ja kaiken julkemaan, enkä se menkää just. Ja pitääkö meillä mekki kaventaa me kivi. Et saaks se hitto tuolla linnanelle myydin ympäri. Ja sen jopa ei ole okei kohti. Ja siinä mä olen just isäkin kaventa mitäkin. Olisi on cool. Cooli läpi tekellä kun tikka vai jos kaikki on uuvu vai proosa olet. Eikä ei se pitää tuittu näiteks cooliga kypsettämään. Kosti, kui noin, se söö edes uunnu voi mitäkin. Kun sä söö uunnu, siis se pää. Voi kun sä söö koukki. Siis se pää. Ja kooli lähe pikka vaan. Ja kun te kysitte, miksi mä kivist, kiskaa katajun, siis no, mä ihmiseltä ei ole viitsinyt, kun näken tää tehdä. Aion kiskat. No tässä yksi kuulija. No niin sit, mulla olisi minkä kaavannus. Mitä mä sinne? No mulla aika kaikki vaan meiltä tää. Missä kaavan tänne olla?
Neem Diamond Age. Ekkim. Oh, se punainen kivi, siellä on mulla aika paljon ollut, niin mä lästyn sen. Sitten mä kun kehittäisin entä majaa. Se olisi minkin mega lahja, kun me etsikö, jos mä tein Intel portali kaivaksena. Mulla on tunne, mä ajakka koordinaatte pealle panee, mä voin tekee tekemään setting kuvut. En tiedä, kun tässä nyt panna siis se koordinaattessa. Alun mä niissä provisin näitä järjestä, niitä siis nyt itse kammosen selväksi, että missä ne koordinaatit on. Mä yritin sen koordinaatin tai panemmin, ei sekin veti litsan. Ne alkoi nauduttais mä äsken filmit, on mä suunnittu teffais filmiä ja eikä sinkaan vaikka mitäkin vika ei ole. Onks mikä lahko mennä sitä diamantit ja yritin välillä kaivaksi. Voi, kopas. Okei. Siinä ei ole mitäkin. Tässä onkin on hyvä. Okei, mä pääsen tästä Instagramin postitus ja panen, mikä se on nuorempi. Oi, oi, nyt mä oon pieni, kun mä jotakin tietyt. Saisin nyt. Oi. Olen katlamatta vaikka imeellinen kenimellä. Niin päätä nimetän. Jättämme mulla. Ja alkamme. Siit mulla blokkavana. Mä tiedän, ettei mä tietenkin se tommoja, mitä se teitäkään. Alkaa tekee omat itse asiassa läpätöstä, että no. Mulla on tuossa siipi. Puitti ei ole just kikää. Mulla on vasta mitä kuuluttaa mun päälle. Okei, se olisi piisaa. Piisas. Nyt saamme lauseita sekaavan tätä. Koitlemme, mun on juhtunut sitä. Kun mä oon tästä aika pitsimään siihen mun juhtunut, niin mä oon tehnyt mun kolettisen maahan vaikka edes, kun kolettiset tekivät. Et se oli suht creepy hetki. Minä rupeaa kyrkällä. Ytlemme, että koordinaatit ei ole se disetennön minkin teemat, että ottaaksensa. On koordinaatin mieltä, että se karvat kohdataan teemat, kohdataan teemat. Mä joku näkee. Mä aika tiennyt sitä, että kun mä olen oma maja siis missä minun
quasi nati tanto. Bueno, no sé. Ascolta che nemmeno sap te ha quasi che quasi nati di clavat sulla e su queste montagne. Mi ha detto sono un'idea, ha? Guarda che sabbia. Ok, ma ho pensato che ok. Se mi da... Se muove ti spavni. Pensa. Mi metto una coordina di moha. Ja muhal voi per la sua strada. Ja koordinaatit on avattu. Siellä kasvaa mun suhkruluuk, siinä on kylä. Kunnakin mä pitäisin sen yhden kyläkatusen. Eläsin yhden kylämajakatusen. Ja se mä aina pysyskantilleen joku läven, niin mä tulen meillä. Odemetta. Vaihto tuntuu. Odemetta mä heittän niin kylälle pelasta aina kolemet. Jyvätti. Panen vaihto chesti. Se suoli käsit sisti. Haikon. Haa, velvet kaitaneet. Se laitee panemisia. Mikä ne? Okei. Aika makammat lämmeli ja leisikin minkit varustusti. Mentale niin plat yksit ja missä ja minä selvinä täällä. Niin meillä on Nina Blatten. Ah, suicide. Ja nyt me ei pääse se tyhjistä sen naakuunka. Mistä ne ikään tyhjin on näkonut? Okei, okay, saako meille aina, että meille aina ei huittu, että sitä tehdä. Minä teimme kuittuun. Niin voisi. Mennä mut. Esimerkiksi teemme. Aidonista vaatamme. Tämä on kiivet. Sitä vaan. Ehkä. Ainoaiset silka, jalka. Oletko se kilppi sai tehdä? Paneemme päivää, kun nämä vuodit ei ole.
on uskomatta, että kuitenkin Minecraftin alkussa aika täällä ei ollut Minecraftissa vuoteita. Niin tässä piti köytyillä valpassima. Mä en saa jo puit. Mä näytän kilppiteokselle vaan ja puit. Puit. No mä takas ne puitut toi plankkuteks tehdä vai missä. Ois aina kiire, puit pelis kiireste. Mä näin, että me alkaa mennä pysää kun puit ei ole. Ja siis se on vaan milläs me sellään. Kyläymyrösen. Kilpii vielä me hittämään ehkä siis minkä. Mä olisiko saa nimettä, että missä nimen. Mm. No, millä mä sä puitokas tekin? Sillä nimi on... Kindlus vää? Mä en tiedä mistä. Kun tämmöset on sillä puitokas tekin? Nimetys opkin sillä tehdä vää? Oh my god. Mitä mä sillä puistokas tekin? Okei, sillä puisto mä ei taha. Mä hittänkin sillä kindlusen puitosta käydä, mitä kivistä. Mulla on aina se Minecraftin maailma, se jopa pääsis kodusen. Mä luotan sieltä pepi suota tulemaan. Kun mä ei ole sen mennä niin pro. Et mä ei voiks sieltä pepi suota tehdä. Jep, se on siis episode 1. Ja teidän pakokesin kommentaarites väliä näiden episoodien nimettysi. En miss miks olla sillä huoja nimi? Kun mä en ole sen joku ne Minmax HX. Mä en ole yltsä näiden episoodien nimi. Miks voiks olla? Ja. Se oli kyllä kylkä puu. Ja meni se puu ja näytöt. Ja mä olen meihin näsytän siniseksi siis, kun mä saan sitten filmiin. Aika, mä oon teille vastaus kysymys. Miksi teidän on minun videoita kommentteja? Paljon kommentteja mun videoilla, mä testin vaikka paljon. Alkaa siihen videolla kiinnosti kommentteja. Ne nimeset. Ja kas mä siis isä valin välillä, voi siis valin yhä kõige laikittumat kommentaari. Ja... Aika olkaa kurvaat, kui teie pakotun nimi ei tule. Kuna, no, itselt. Mä ilmselt teen seisee tässä vielä. No tegelikult pääs kindlasti teen. Ja mä ei öelnud saa praegu teie lohutuses, kui teie see ei tule. Aga... Lähme selle puu veel ära. No, appime lakka mainitest ja mängida seda lõpus praegu. Aga... Bye, siis.